Moro, mä oon Lokki ja tuossa äskeisellä videon pätkällä vissiin näette vähän mun geariaa. Ja mä oon tässä nyt harrastanut airsoftia 4 vuotta ja oli silloin alkukaverin kanssa siitä, kun sovitte, että ruvetaan harrastamaan ja oli vaihtoehtona, että ostanko M4 vai AK, niin kaveri osti M4 ja mä ajattelin sitten ostaa AK itselläni. Nyt ollaan tultu tällaiseen pisteeseen, että on harrastettu useampi vuosi ja nyt mulla olisi kakkosasena tuollain AK-47U, PKA-tähtäimellä aidolla ja venäläinen PPS-4 äänenvaimen, niin teräslunkoinen AK, ihan toimiva kompakti ase. Ja sit mulla on tossa pääaseena Symon SVD, Helson 89 Custom. Ja aseiden tiedot löydätte tuolta, ne on siinä linkattuna. Olen nyt päässyt tänne haastatteluun ja olen ihan tyytyväinen, toivoinkin peliesittelyä kyseiseltä sivustolta. Joten ei kai tässä muuta. Hyvät illanjatkot.